mies näihin hommiin voisi olla, kun hän tällä hetkellä on. Ei, kyllä Lewis Hamiltonista paistaa se, että hän on tullut jäädäkseen Formula 1 ja kyllä heti tahti on aika kovaa, massan perään siihen kakkoseksi. Vajaa puolitoista sekunnin kymmenystä Felipe Massaa hitaammalla ajalla. Massa Lewis Hamilton. Siinä käy kuuleekin vielä kauden aikana sillä tavalla, että Hamilton syöttää vielä Alonsoakin kädestä. Ei mikään mahdoton.